Vapaita! Ylimaailmassa. Wow. Mistä tahansa kuvitteletkaan, voit luoda sen. Elämä täällä oli täydellistä. Kunnes yhtenä päivänä tuksat! Tulimme vastaan. Jos haluamme pelastaa tämän maailman, luovuus on avain selviytymiseen. Mitä nyt? Peitin siipipuku. Hei hei! Nuo asiat toimivat. Totta kai. Eikö niin? Täältä pesää! Voi luoja, olen paha. Tahdotko minut tapella kanan kanssa? Kanakilperatsastaja! Voi luoja, oletko kunnossa? Pääsi on massiivinen. Mikä tämä romu on? Se on äärihelmi. Teleportoi sinut sinne, minne heität. Niin varmaan. Ai! Kuka olet? Minä olen Tapani.